Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä Suomessa ei ole ehkä vielä tajuttukaan, kuinka sanotaan perusteellista ja vakavaa juttua tämä on, mitä siellä Amerikassa on kehitetty. Tämä yliopistoissa ja tässä kulttuurimarksilaisuudessa on se, että mikään vihervasemmistolainen, mikään vasemmistolainen ei ole paha. Ei ole olemassa mitään äärivasemmistoa, ei ääri ollenkaan siellä vasemmalla laidalla, vaan kaikki on ihan ok. Ja niitä sitten opetetaan, niitä asioita siellä ihan mediassa, niin Amerikassa, tämän demokraattisen tai epädemokraattisen puolueen hallitsemassa mediassa, että Suomen mediassa. Suomen media on ihan kaapattu yllätys yllätys tällaiselle linjalle. Ja tähän kuuluu se, että etsitään oikeistolaisia, äärioikeistolaisia. Eli heti jos on oikeasti oikeistolainen ja kannattaa perusarvoja, niin on jotenkin äärioikeistolainen, jotenkin vaarallinen. Ja sitten haetaan niitä tämmöisiä lieveilmiöitä, että jos löytyy jostakin joku, joka on ihan oikeasti äärioikeistolainen, niin joka tekee jonkun teon esimerkiksi, niin kuin siellä Oulussa nyt oli tämä, niin sitten se laitetaan ja sotketaan johonkin perussuomalaisiin. Siis se on niin kuin, että ikään kuin jos joku on oikeasti oikeistolainen, kannattaa oikeasti perusarvoja, niin jos joku sitten rikkoo perusarvoja, eli hyökkää jonkun kimppuun, niin sitten se, joka ei hyväksy, että ihmisten kimppuun hyökätään, ei varmasti perussuomalaisissa kukaan hyväksy sitä, että me ihmisiä yritetään tappaa tai tällä lailla. Ei, niin kun onkin sitten se yhteys vaan rakennetaan ja et se on, siis se kysymys on siitä, että niin kuin Amerikassa, kun tämä kulttuurivallankumous alkoi ja se on edennyt tämä Joe Bidenin aikana aivan valtavasti, niin siihen kuuluu sitten se, että ei ole mitään pelisääntöjä. Eli nämä tämmöiset herrasmies ja herrasnainen säännöt, niin niitä ei noudateta. Niin kuin Amerikassa nyt oikeusjärjestelmää käytetään vaaliaseena. Niin, ja siitä nyt on puhuttu vaikka kuinka paljon nyt joka puolella. Ja tämä tilanne on todella järkyttävä. Ja nyt Suomeen tehdään tätä, että ikään kuin koko ajan haetaan ja haetaan jotain sellaista, jota sitten saisi tuntea ylemmyyttä, että tuomitsee sen. Ja totta kai tämmöiset asiat on tuomittavia, mutta miten ihmeessä ne liittyy oikeistolaisuuteen, terveeseen, perusasioiden kunnioittamiseen. Perusasioihin kuuluu, ettei käydä hakkaamassa ketään eikä mennä kenenkään kimppuun ja näin poispäin. Eli perusarvoja kannattavat ihmiset nimenomaan eivät tällaisia asioita tee. Sen sijaan me näemme, että kyllä nämä esimerkiksi elokapina rikkoo kaikkia tämmöisiä perinteisiä sääntöjä ja tekevät tavallaan väkivaltaa sillä lailla, että stoppaavat liikenteen ja muuten toimivat sillä tavalla, että he häiritsevät ihmisten jokapäiväistä elämää. Tämmöisessä maailmassa me nyt elämme ja miettikääpäs tekin, miten pitkälle tämä tästä vielä voi mennä. Se taustallahan on nyt, että nyt on tiedossa, että perussuomalaiset on painanut. Eli nyt on kuulemma suunnitelma, että useamman vuoden aikana 200 miljoonaa leikataan Ylen näistä varoista. Mutta mennään siihen asiaan sitten pikkusen tarkemmin myöhemmin. Kaikkea hyvää teille, tilatkaa kanava, kommentoikaa ja yläpeukkua voi laittaa ja levittäkää tätäkin viestiä. Kiitos. Hei hei.